Moi kaikille! Moro! Tässä on Attisa. Ja tässä on säkin possu. Joo, tää on kattonut liikaa Pipsa possua. Eli englanniksi... Peppa Pig. Nyt minun pitää paljastaa yksi juttu tästä kameran takaa. Tämän rakentama kamerateline. Tässä on 11 kirjaa. Ja tätä kameraa pitelee paikoillaan kaksi mandariinia. Nyt on ammattimaista toimintaa. Hei. Tänään puhumme Suomesta. Okay. Mutta ennen kuin puhumme Suomesta, viime aikoina mitä sinä teet? Minä olen nauttinut -30 pakkasesta koiran kanssa. Minä naama on jäätynyt monta kertaa. Mukava talvi. Okei. Okay. Entä sinä? Minun Suomen kurssi alkoi. Minun ensimmäinen Suomen kurssi. Sen pääset vihdoin opiskelemaan. Joo. Jep. Yes. Työ on normaali. Meidän elämä on normaali. Aika tylsää. Neuleet tosi paljon. Viime aikoina. Joo, tää on neulonut tosi paljon. Neulunut. Sukkia? Sukkia, joo. Marimekko unikko sukkia. Villasukkia? Villasukkia, okay, joo. Okay. Joo. Mie en tarvii villasukkia. Meillä on varmaan 10 paria. Minulla on vain yksi pari. Oikeesti? Joo. On ehkä kaksi. Okay. No, sinä voit aina lainata minulta. Mutta ne ovat liian pitkä. Ja liian isot. Joo. Yeah. Liian pitkät, liian isot. Mm. Joo. Puhutaan Suomesta. Joo. Joo. Koska en tiedä paljon Suomesta. Japanissa on 47 prefektuuria. Joo. Mikä se on prefecture? Minun mielestä se suomennos on prefektuuri. Prefektuuri, mutta okay. Täällä se on maakunta. Uh-huh. Minun mielestä maakunta. Onko se Pirkanmaa? Joo, Pirkanmaa, Pohjois-Karjala. Uusimaa, Pohjois-Karjala. Joo, okei. Okay. Kuinka paljon maakunta? Uusimaa, Pirkanmaa, Pohjois-Karjala, se mikä on Turussa. Se joku Lapin juttu. Etelä-Savo, Pohjois-Savo, Keski-Suomi. Joo. Ja olisikohan se Ahvenanmaa? Missä se on? Holland. Se saari Suomen ja Ruotsin välissä. Joo. Kai se on maakunta. Okei. Okay. Ruotsi puhuminen. Joo, ne puhuu ruotsia siellä. Puhuu ruotsia. Joo, ja niillä on siellä sipsitehdas. Joo, Taffel. Minun mielestä. Okei. Okay. Kuinka paljon maakuntaa Suomessa on? Oliko niitä nyt 8 vai 9? Meidän osa laskee. Ole hyvä. Haluatko tarkistaa? En. Miksi? Ei, meillä ei ole puhelinta. Mutta meillä on iPadia. iPad. Minua pelottaa koko ajan niin paljon, että tämä meidän kamerakirjateline kaatuu. Okei, okay. Eli Ahvenanmaa, Varsinais-Suomi, Uusimaa, Kanta-Häme, Pirkanmaa, Satakunta, Pohjanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Keski-Pohjanmaa, Pohjois-Pohjanmaa, Keski-Suomi, Päijät-Häme, Kymenlaakso, Etelä-Karjala. I can't even count this. 19? 19, okei. Okay. Kai. Joo, niitä on muutama. Lektis. Asuimme Pohjois-Karjalassa. Joo. Täällä on Pirkanmaa. Joo. Mm. Turku oli ennen Suomen pääkaupunki. Joo. Ja sitten Uusimaa. On uusi. Ei, Helsinki on pääkaupunki. Okei. Satakunta. Joo, Satakunta. Täällä on 4 Pohjanmaata. Pohjois-Pohjanmaa, jossa on Oulu, Keski-Pohjanmaa, jossa on Kokkola, Etelä-Pohjanmaa, jossa on Seinäjoki ja Pohjanmaa, eli Vaasa. Okei. Okay. Wow! Tämä on tosi pitkä, ei paksun. Kapea. Kapea maakunta. Missä maakuntassa on vahvin murre? Savo? Joo, ehkä Savo tai Pohjois-Karjala. Savo tai Pohjois-Karjala? Ehkä. Okei. Okay. Niin en tiedä. Okei. Okay. Koska meidän katsoja kirjoitin kommenttiin. Mm-hmm. Siulla on tosi vahva murre. Joo. Jep. Se on se Savon murre. My face looks really like dark. Yeah, my oily hair is getting...
Mikä on pienin prefektuuri Japanissa? No varmaan. Onko se Okinawa? Okinawa vasta. Mikä on... Onko se niillä Japanin saarella? No. Joo. Technically joo. Onko se joku... Ei, tai hemmetin... Mutta... Onko se, joka on Japanin ja Korean välissä? Joka on Korean mielestä Korean ja Japanin mielestä Japanin? No. Se on like part of the prefektuuri. It's not the prefecture. No, jos se on prefektuuri osa, se ei ole prefektuuri. Se joo, saari. Se saari, okei. Mut mikä pienin? Joo. Tiedä. Ei ainakaan Hokkaido. Se on aika iso. Mm-hmm. Ei varmaan Kanto myöskään, eikä Kansai. Mm-hmm. Ja siinä se olikin. Siellä on tosi hyvä udon nuudeleita. Ehkä tämä on... Hiroshima? Fukuoka? Kagawa. Kagawa? Joo. Missä se on? Kagawa wa Shikokun saaressa. I think Kagawa is the smallest one. I don't know. Maybe. Yes. Okay. I'm 90% sure. Jos meillä on Japanin prefektuuri-ekspertti katsomassa, sä mutta kommentoi. Japanin prefektuurissa mm-hmm. on... Omaa ruokaa? Omaa ruokaa tai... Like, oma jotain spesiaalin no, juttu. Okay. Juttua. Onko Suomen maakuntassa? Varmaan on. Esim. Pohjois-Karjalassa siellä on Karjalan piirakka. Joo. Karjalan piirakka. Ehkä Pohjois-Karjalassa ja Etelä-Karjalassa. Joo. Koska jos se on tehty siellä, se on Karjalan piirakka. Mutta jos se on tehty muualla Suomessa, se on riisipiirakka. Ihan eri asia. Perunapiirakka? Joo, perunapiirakka. Onko se perunapiirakka? Joo, sitä voi tehdä myös perunasta. Joo. Koska olen nähnyt paljon perunapiirakkaa Joensuussa, mutta Tampereella en nähnyt mitään. Yhtään. Joo, okay. Jos noita spesiaaliruokia miettii, niin Pohjois-Savossa on Kuopio. Okei. Niin siellä on... Mun mielestä kalakukko, tai lihakukko, tai lanttukukko. Se on niinku paistettua kalaa, tai lihaa, tai lanttua, ja se leivot siihen ruisleivän ympärille. Ja really? Sitten se leikkaat sen, mate. Ja se syöt vaikka voin kanssa. Oh. Joo, se oli tosi hyvä. Mm-hmm. Tosi hyvä. Okei. Pirkanmaalla on musta makkara. Jep. Joo. Onko se Pirkanmaalla vai pelkästään Tampereella? Ehkä Tampereella? En tiedä. Joo. Mitäköhän Turussa on? Eli Varsinais-Suomessa. En kyllä Helsingistä tiedä. On mennyt vain kerta Turkuun. Minkään en muista. Joo. Ja, Oulussa on varmaan jotain, eli Pohjois-Pohjanmaalla. Pohjois-Pohjanmaan on tosi iso. Joo. Maakunta. Lappi on ehkä iso. Lappi on ehkä iso, mutta... Siellä on Rovaniemi ja... Joulupukin. Inari ja... Lappia. Lappia. Se on isoin maakunta, mutta ehkä pienin... Asukasluku. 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 Ei! Pienin väkiluku on Ahvenanmaalla. Mitä hittoa? Lappi on aika medium. Mitä? Wow. Eniten Uusimaa, eli Helsinki. Mm-hmm. Ja Pirkanmaa, sitten Varsinais-Suomi, eli Turku. Joo, Pohjois-Pohjanmaa. Okei. Mä ajattelin Joensuun Turku. Okei. Pohjois-Karjala, aika vähän. Laitan tämän linkki tämän videon kommenttiin. Joo. Ahvenanmaa vaan... Siellä puhutaan enimmäkseen ruotsia, mutta osaa ne suomea myös. Mm-hmm. Turussa on tosi paljon ruotsalaisia kippiä ja sanoja. Ja... Joo. Kylteissä. Mm. Niin, kadun nimet voi olla suomeksi ja ruotsiksi. Pikkurilassa, että vanha. Siellä on myös ruotsalainen nimi. Joo. Ja Helsingin alueella myös esim. Helsinki, Helsingfors, Pasila, Böle, my personal favorite. Joensuulla ei ole. Joensuulla ei ole. Se ei ole, koska Joensuu ei ole ruotsinkielisellä alueella. Okei. Ruotsinkielisiä on
eniten just Länsi- ja Etelä-Suomessa, eli just tätä Joensuuhun, Helsinki. Joensuu on liian idässä. Idässä, joo. Siellä olisi enemmän ehkä Venäjä, mutta... Vain 100 kilometriä. Joo. Haluan mennä Ilomantsi. Joo. Miksi? Haluan maistaa viiniä. Ah, Ilomantsin viinitila? Joo. Ah, joo. Siellä ei ole viiniviiniä. Se ei ole tehty viinirypäleistä. Joo. Mut niinku punaviinimarjoista tai... Mm-hmm. Niin. Mm-hmm. Like Mariano. Joo. Mariano viini. Viimeinen kysymys. Mm-hmm. Kuinka paljon ihmisiä asuu Suomessa? Onko tämä minulla kysymys? Joo. 5,2 miljoonaa. Viisi piste, mikä se on? Pilkku. 5,5 miljoonaa. Joo. 5 miljoonaa 547 009 123. Hyvä. On puhunut englantia monta vuotta, mutta puhuminen number on tosi vaikea. Joo, numerot on vaikeita. Numero, joo. Numerota, sota. No, joskus unohtaa. Ranskassa on myös ihan hirveät numerot. Joo. Oliko tää tässä? Joo. Okei, kiitos kun katsoit. Aika random video, mutta... Jos teillä on ehdotuksia, kirjoittaa kommenttiin. Nähdään taas seuraavassa videossa. Joo. Moi moi!